Niin, tervetuloa tänne kastetilaisuuteen. Näin komea kaveri on, niin pitää olla komea nimikin. Tässä yhteistuumia ollaan rakkaalle lapselle nimi annettu ja tultiin siihen toimeen, että se nimi tulee olemaan. Mitäs tätä tulee? Mikäs se voisikaan olla? Mikä muukaan kuin? Kari. Kyllä. Hän on siinä. Hän on Kari. Hän on Kari. Luottopeli. Isän, pojan ja pyhän hengen nimi. Näin. Kari on kristitty. Kyllä.